nousee joku 120 varmasti kun me lähdetään ajamaan. Niin voi laittaa valot tosta päälle. Ilman valoja ajella. Sitten nyt toissa vuonna mä taisin olla viimeksi pyyvissä. Varmaan joo. Koska viime vuonna mä en muista, että olisin ollut ja silloinhan se oli just laukes tää. Mikrahan lähti. Se lähti, joo. Koskaan semmoista pelkoa, että toi jarrut laukeas tässä. Oho. Ei mennä pysy mikron perässä. Ei, mä ajattelin, että me jätettiin ihan liian pitkä rako siihen niin ja... Ei. Joutuu jo vähän työntää tässä. Joo.
ja sitten on pakko jäähytellä. Joo. Alkaa olla jo öljylämmöt sen verran korkealla. Pakko jäähytellä. Joo. Alkaa olla jo. Meni äsken kaasuun, 140 oli jo pahimmillaan öljylämpö. Mä katsoin itse asiassa 150 jopa Joo, kävi, kun menee kaasulle, niin niin. Ökö härskin näkömiehiä. paukkuu tuo pakopukki. Joo, se on sellainen erikoisvakuutus. Nyt tarkoituksen jarrutan aikaa joo sinne. Ei tarkoituskaan ajaa mitään niinku aikaa eikä. Äsken se oli D-llä. Sitten kun se vaihoit itse yhden kerran vaihtaa, se muuttui nyt on D. Eli nyt se tajuaa vaihtaa itse. Joo, ainakin tuo mittaristus lukee D sen 3. Joo, sit se on. Onpas tuo jykevä toi potku kyllä vaihtajanvaihdon jälkeen. Niin. Eiks se oo? Yllättävän jykevä. Ja tää pito on kuitenkin aika yllättävä kans. Niin. Kun ottaa huomioon, että on märkä asfaltti. Niin, mä otan tosi varovasta ja nyt. Joo. Tässä on hyvä alusta tässä autossa. Alkaa rata kyllä kuivaa selvästi huomaa. Joo. Tuntuu paljon enemmän kuin 300 hepattaa voimakkaasti. Eiks tunnekin? Kyllä. Tai vääntö varsinkin. Tässä on se vaarallinen paikka, kun tää varoa. Tätä nää varottiin tässä. Joo. Pito loppuu.
autossa, jos sä tulet jyrkän mutkan ja siitä 100 metriä seuraavan mutkaan, niin se on mun mielestä tosi nopea tällä autolla, niin kuin mitä se lähtee siitä. Joo, niin on. Joo. Eilen kun oli kuivaa, niin täällä muuten ihan oikeesti pääsi. Joo. Mäkin niin ajoin. Nyt ei oikein uskalla pistää kaasua. En tiedä mitä tää käyttäytyy, niin huomaat sitä navusta. Tää ei kiemurtele yhtään. Eikä tää kallistelekaan niinku yhtään. Tästä tuntee vaan itse siirtyy penkissä, mutta tuntuu siltä, että auto ei niiaa niinku. Niin on. No tosiaan ei se sun Ferrarikaan niiaa kyllä yhtään. Ei, no joo. Tässä on toki ihan eri hintaluokan autot. Että... Ei. Tää on taas sellainen kurkku. Joo, just tätä varoin. Tämähän on niinku siis nää tehot ja sitten tää olosuhde ottaa huomioon, niin tämähän on niinku ihan mukavaa niinku varmasti tykittää tällaista näin. Jos on kyllä joo. 1000 Ferrari tuut tänne näin, niin sit sä joudut himmaalle niin paljon, että se alkaa vähän... Se on älyttömän riskit käy, jos joku vahinko. Niin. Sen takia me ei edes tultu sille, me tuumittiin. Niin. Varoisin, että tässä on niin moni pyörä, että me mennään ihan iisisti tää kohta. Sitten jos sit joutuu himmailemaan niinku koko ajan jatkuvasti, niin sit se ei enää ole nautittavaa se ajaminen täällä radalla. Niin... Juuri näin. Joo. Ei pysy missään. Nopea Porsche myös toinen. Vielä ei kehtaa lähteä kiihyttämään, kun on vittu 30. Aivan joo, totta. No se on kyllä herkku paikka tossa noin. Niin kuin se toinen tulee tosta. Heti painaa tässä, melkein heti. No joo, kun se Make lähti työntää niin vitun lujaa. Niin. Tuntuu tää ohjaus vähän hassulta näissä mutkissa nyt. Mä en tiedä onko mun rengaspainet niin alhaalla, mutta tää on pian nylpytys käytössä noin. Ihan tyhjä kumi. Ei, kyllä me se sit huomattavasti paljon vähemmän. Oliko siellä taas tää valokuvaaja? Meillä on vähän jo jarrupala ongelmaakin tästä.
puoleen väliin, ettei se tarra oikein kiinni. Kyllä nää palat nyt taas mennä siinä edelliseen runtiin, just silloin kun se täristi tuolta. Ei varmaan oikein uskalla kiivytellä nyt. Koska se ei oo sit hyvä, jos se räjähtää tuolla. Ei. Takasuoralla. Voidaan ottaa tästä maisemaa jo kuitenkin vielä 1 runti lisää. Nimittäin semmoinen nypytys kävi tuossa aikaisemmin sillä Joo, ei ajeta lujaa vittu. mä tein heti peräalta. Vittu saatana. En mä ajatellut, että sit tolleen käy edes. Paljon oli vauhtia. Joku satana. Otan auton ihan ympäri. Mitään pitää kolmoselta sahtojen kohdalla. Ei vittu, en mä sanottu. Voi jumala. Se ois ollut nimittäin aika hyvä. Oli sulla vauhtia tossa äsken? Joku 120 varmaan kun se lähti ahtamaan. Niin mut tossa pääsuora loppus. Vähän päälle 200. Nythän se ei nypytty niin paljon kuin silloin viimeksi. Ei, mutta me jarrutinkin paljon rauhallisemmin. Joo. Lasket onkin oiko, ei me mutkissa me ollaan tulppana. Kun puolikasta kaasua näissä kohtiin niinku. Silloin edellisen kerran kun oli kuiva, niin mä annoin tosta täyttä kaasua, niin se oikein työstä mään ylös. Vähän on varma, että mä saan sitä haltuun, jos se siitä lähtee räpylästä täydellä kaasuun. Niin. Nimittäin kattelin tuossa aikaisemmin, niin Mustangin heitti tuossa ympäri. Taisin olla just silloin jossain muualla. Tässä kohtaa heitti nimittäin. Juu. Tuo tää nyt tässä nyt helposti vähän liukastelee. Vähän nelosta tossa suoralla niinku. Kyllä se taas. Joo.
Nyt sen tuntee taas. Tolleen pumppaama, niin kyllä se on levy, mikä siellä on mennyt paskaksi. Nyt on kyllä pakko jäähyttää tää loppumatka ja varikon läpi. Joo. Ajellaan rauhakseen. Vittu, se on kyllä härski. Perään. Otti. 98. Milloin viime kerralla vai? Eilen oli melumittas. Mä ihan tarkoituksen siihen. Niin. Kun ne mitataan vaan kilvettömistä moottoripyöristä ja autoista, niin mä ajoin tuohon, että sullahan on kilvet. Mä haluan tietää paljon sit mökää on, jos poliisi pysäyttää. Niin. Eli 98. Että. Jotain Kymiringin väkeä, että ottaa sitten vai ulkopuolelle. Kun meidän kerhojäseni. Tyhjä käy niin alhaalla, niin öljypaine on vähän tippunut, mutta ei siinä ole mitään ongelmaa. Pakopaineet näkyy tossa ja oil pressure 86 kilopaskalia. Hyvältä näyttää. Joo, tyhjä käynneksi ihan ok.